Ja startataan kilpailu. Jarkko Juan Antonio! Sitten Melkein Olympiakomiteasta Eila. Hyvät kilpailijat, tuomarit ja arvoisa yleisö, tervetuloa. Tarhamoiman tippani salikisa. Minä olen siis Jarkko Siirtonen ja toimin kisoissa päätuomari. Yleensä pidetään pelkästään kisaajien tuomarin kesken, mutta tässä salikisassa ajateltiin, että valaistaan yleisöä siitä, mitä täällä lavoilla ja tuomaroidessa tapahtuu. Voi olla yksi tai kaksiosainen esim. Painonnostoasku tai T-paita sekä hihaton paita. Paidan hihat eivät saa peittää kyynärpäitä näkyvistä, just näin. Ja kilpailijan housut ei saa peittää polvia näkyvistä. Kilpailija saa käyttää painonnoston yötä, ranne tai polvisille koskettaa alustaa kilpailun aikana, tai kilpailija siirtyy nostoalustan ulkopuolelle, tuomari komentaa stop. Ja kilpailijan on lopetettava suorituksensa. Ja nyt muistakaa, mikäli kilpailija ei tässä enää rauhaa mene. Epäonnistuneesta suorituksesta ei anneta miinuspisteitä ja seuraava onnistunut toisto lasketaan liikkeellä varantalon kanssa, käsi tai kädet suorina. Ja liikkeen tulee olla yhtäjaksoinen ja käden tulee suoristua ennen jalkoja. Liike ei saa olla unnen. Kilpailijan nostettua, jos yhden käden työnnössä vapaa käsi koskettaa kuulaa tai ottaa tukea vartalosta, tuomari komentaa vaihtoa. Tässä vaiheessa kilpailijan on